Sarjassamme Punaiset hatut ja nenät esitämme seikkailukertomuksen Hirven metsästys. Arvoisa maatalouskosmetologi, olkaa niin ystävällinen ja käynnistäkää traktorinne. Toksia. Ei lähde käyntiin. No, antakaa nyt sitten koneelle vaikka pieni ryyppy. Täh? Antakaa koneelle vaikka pieni ryyppy. Eihän tässä ole itekään saanut mitään riippiä. No yrittäkää nyt edes käynnistää. Kas traktorilla farmari nyt ajaa pellollaan. Ja yski ajopelit, nyt me sitä kuunnellaan. Talon poika työtään tekee mielin iloisin. Ja kultaa säteet auringon kauniisti traktorin. Finski traktor, paras traktor. Hirvi vai ei, hirvi vai ei. Ja kultaa säteet auringon kauniisti traktorin. Nyt torvet soivat, metsässä on ajo alkanut. Ja pellon laitaan hirvijahti on jo saapunut. Hyvä pojat, hyvä. Metsästä ja joukko korvesta kun esiin käy. Täystetään tarkoin, eikö ristaa missään näy? No ei, eikö näin? Ei. Hirvi vai ei, hirvi vai ei. Täystetään tarkoin, eikö ristaa missään näy? Hei, tuolla menee joku. Katosta on tonne päin. Mä tähtään sinne. Tuolla noin. No elä nyt, kato, sehän on linja-auto. Oho, olipas hyvä kun sanoit. Niin. Kas traktorilla farmari viel ajaa pellollaan. Ja metsän laidasta nyt myöskin hänet huomataan. Ahaa! Aseet nousee poskelle ja käsky kajahtaa. Tulta täysi laidalta tuol hirvi tallustaa. Hirvi vai ei, hirvi vai ei. Tulta täysi laidalta tuol hirvi tallustaa. Mitkäs sil on jalassa, jalassa, jalassa? Kummisaappaatessa nyt nää jätkä. Ja reppu hirvellä, katos mä tähtään reppuun. No elä nyt tähtä, siellä saattaa olla terä. No niin, nyt meni yksi jo risaks. Oi. Kun nikkeliä traktorin nyt kylkeen rapisee, niin talon poika ratissa vain tovin vapisee. Ai ei, Ja sitten sarkaa pitkin juoksee pakoon pinkaisten. Olipas jätkäl kiire. Niin, luodit tulee takaa mennessänsä vinkaisten. Hirvi vai ei, hirvi vai ei. Luodit tulee takaa mennessänsä vinkaisten. Älkää ampuko jätkä, mä oon rauhoitettu eläin. Turpa kiinni, hirvi! Ai, oh. Ja metsämiehet riemuitsevat, saalis saatiin siis. Hyvä pojat. Mut eräs silti noituu, että johan nyt on hiis. No mitä nyt? Nääs onhan saalis tosin iso sekä kopea, mutta kun sen vasa oli liian nopea. Hirvi vai ei, hirvi vai ei. Mutta kun sen vasa oli liian nopea. Apua! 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 Apua!